Kimmo, aika hieno kisa näin suomalaisittain. No joo, ei voi valittaa. Tosi, tosi mahtava fiilis. Hieno, hieno juttu. Mitä mieltä olet yleisesti tästä Lahden tunnelmasta? No, onhan tämä aivan mahtavaa. Että kyllä maailmankapin, ainakin yhdistynyt maailmankapin sirkusten niin ylivoimainen paikka. No, hieno tulla. Tietenkin Hannulta upea esitys. Mitä mieltä olet muiden suomalaisten esityksistä? Koivuron Anssi, loistava hiihto tuohon ja vähän vaikeeta ollut, niin ihan upeakin saa häneltä. Rynnäsen Jonalta ihan ok kesä, ihan ei vaan loppuun paukut riittänyt hiihtoladulla. Siinäpä se oikeastaan sitten olikin, että muuten oli vähän hiljaisempaa. Okei, kiitos paljon. Kiitos.